Joo. Vähän yksinkertaisempaa sapuskaa tällä kertaa tulee. Nyt ei niinku ole voimia jaksaa väsätä mitään muuta. Siinä tulee seitiä ja tällaista näin. Ja TV:stä perusmaanantai, jos valkingeatia ei lasketa, niin pelkkää paskaa. Täyttää paskaa. Ja kohta mä alan ihan vähän tutustun tuohon 4K-kameraan. Tässä se on. Ja tämmöstä. Mä en nyt muista, latasinko mä sen jo täyteen vai en. Närästyslääkettä on muutama mennyt. Sitten muutama on propraali mennyt. Sydämen tykytyksiin ja sitten vitamiinimehua. Tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa.